Elämme maailmassa tällä hetkellä ratkaisevia aikoja. Ilmastonmuutos, luontokato, eriarvoistuminen. Olemme risteyskohdassa, jossa tekemämme valinnat määrittelevät tulevien sukupolvien maailman. Kestävämmän yhteiskunnan rakentaminen on aloitettava nyt. Me taistelemme tasa-arvoisen, turvallisen ja oikeudenmukaisen tulevaisuuden puolesta. Haluamme turvata tasa-arvoisen koulutuksen. Oikeus oppia kuuluu jokaiselle. Me puolustamme luontoa ja ihmisiä, ahneutta ja lyhytnäköisyyttä vastaan. Me annamme äänen niille, joiden ääni ei muuten kuulu. Luonnolle, eläimille ja tuleville sukupolville. Me pidämme huolta ihmisoikeuksista. Me teemme kaikkemme ilmastonmuutoksen pysäyttämiseksi. Muutetaan maailmaa niin, että se on reilu niillekin, joilla on vähän. Muutetaan maailmaa niin, että elämä maapallolla voi kukoistaa. Yhdessä